Terve. Tällainen ilmoitusluontainen asia. Eli tällä hetkellä mulla kerta kaikkiaan on ideat tosi loppu ja myöskin mä olen ollut aika loppu. Ja sen takia videoiden tuotanto vähenee roimasti. Toki tietyt videosarjat tulee jatkaa tulemistaan joko A säännöllisesti ja tai B epäsäännöllisesti. Eli maisteluvideoita tulee sit kun tulee milloin mitäkin. Maisamarkar-videot tulee aina viikonloppuisin. Mutta muuten mä en osaa sanoa videoiden tekemisestä ja videoiden ilmestymisestä juuri mitään, koska tällä hetkellä kerta kaikkiaan mulla ei riitä voimavarat niin henkisesti kuin fyysisestikään. Ja niin. Joten tämän kanssa on nyt sit vaan elettävä. Myöskin teidän katsojien. Ja sellainen hyvä muistutus jokaiselle, että niin, näitä mun videoita ei ole pakko katsoa, jos ei miellytä. Samaan aikaan fakta on se, että tilaajamäärä kasvaa koko ajan. Nyt ruvetaan lähentelemään jo 200. Ja niin. Tietysti se on hieno juttu, mutta käytännössä mä en vaan tällä hetkellä jaksa. Ja tässä on semmonen pikku juttu, että taustoilla tapahtuu. Mä olen ollut tässä kipeänä nyt sitten, siis fyysisesti kipeänä jo pidemmän aikaa. Ja sitten henkinen puoli on kärsinyt, eli mä olen palaamassa psykiatrian palin asiakkaaksi taas jälleen kerran. Ja niin. Toisin sanoen tässä kävi semmonen juttu, että mä poltin itten loppuun. Tai loppuun, niin loppuun. Siis kuitenkin. Ja niin. Eikä tässä sen kummempaa. Palataan asiaan, kun jotain asiaa on ja muutoin noita kahden tyyppisiä videoita tulee. Sitä mukaan kun tulee, ehtii ja kerkeä. Ja mä jaksan. Eli siis tää on nyt ihan jaksamiskysymys. Tää ei oo mitään muuta. Kiitos kun katsoit. Morjens.